Kodin sisustaminen alkaa aina jostakin. Mikä inspiroi sinut toteuttamaan unelmasi? Miten saat kotisi näyttämään ja tuntumaan juuri siltä, kuin toivot? Aloitatko esineistä, joihin olet kiintynyt ja joiden parissa viihdyt? Tai ehkä yksityiskohdista, jotka kiinnittävät huomion ja tuovat muistoja mieleen? Sisustuksen tyyli on usein ensimmäinen askel kohti koko kotisi todellista tunnelmaa ja sielun maisemaa. Mutta mitä, jos aloittaisit kääntämällä katseesi hetkeksi alas? Lattia on yksi päivittäisen elämän näkyvimmistä, käytetyimmistä, arvioiduimmista ja arvostelluimmista asioista. Se on elementti, joka rakentaa jokaisen kodin ilmapiiriä. Ja kun kyseessä on sinun kotisi ja elämäsi, on syytä tyytyä vain parhaaseen. Parkettilattia luo puitteita ja mahdollisuuksia koko sisustukselle. Se on lähtökohta taideteokselle, jossa seinät, huonekalut ja muut osat ovat täydellisessä sopusoinnussa. Parkettilattia tekee kodistasi oman, niin että se näyttää ja tuntuu juuri sellaiselta, kuin olet aina haaveillut. Parkettilattia voi sulautua arkkitehtuuriin tai olla huomion keskipisteenä, ohjata katsetta ja liikettä, erottaa tiloja toisistaan tai yhdistellä niitä. Se tuo lämpöä jokaiseen huoneeseen ja luo miellyttävän pehmeät, akustiset puitteet vaivattomalle ja huolettomalle elämiselle. Voit valita oman parkettilattiasi lukuisista materiaali- ja värivaihtoehdoista. Jokaiseen makuun ja mieltymykseen löytyy sopiva ratkaisu. Parkettilattia tarjoaa loistavan inspiraation kaiken kokoisten suunnitelmien ja unelmien toteuttamiseen. Se luo kotiisi upean ja monitahoisen perustan, jonka varaan seuraavat vuosikymmenet on hyvä rakentaa.